Nyt meillä on pari esitystä ennen lounasta. Ja ensimmäisenä olisi valtiotieteen maisteri Juuso Kähönen otsikolla Voiko itsetranssendenssi psykedeelikokemuksissa kirkastaa aivoja? Anteeksi, arvoja. Jostain syystä mä luen tätä tosi monta kertaa aivoiksi. Mutta molemmat kysymykset varmaan on niin kuin kysymisen arvoisia. Mut joo, eli päästetään Juuso ääneen. Ole hyvä. Joo. Jes, hei kaikille. Joo, tämä esitelmä perustuu tosiaan mun 1,5 vuotta sitten julkaisemaan graduun. Ja pyrin tässä tarjoamaan viitekehyksen, jonka kautta me voidaan ymmärtää psykedeellisiä arvomuutoksia ja etenkin sitä, että miten nämä arvojen muutokset liittyy meidän itseyden kokemukseen ja itselle annettuun tärkeyteen. Mulla on, tämä on aika pitkä, viime päivän käytin tiivistämiseen, meidän aika nopea, toivottavasti pysytte perässä. Kaikki tarkempi data löytyy mun gradusta. Joo. Lähdetään liikkeelle faktasta, että psykedeelit välillä muuttaa arvoja positiivisella tapaa. Tuohon nyt on koottu, mitä tähän mennessä on tullut tutkimuksia. Ne on aika pieniä, vielä niin kuin tutkimus on alkuvaiheessa, mutta tämmöisiä on tullut esille, että avoimuus uusille kokemuksille, yksi persoonallisuuden piirre, se lisääntyy, prososiaalisuus lisääntyy, taloudellisen menestyksen arvostus ja autoritaaristen asenteiden määrä vähenee, ja sitten luonnon ja taiteen kohonnut arvostus, nämä tämmöisiä ollaan havaittu. Ja sitten sen lisäksi, että on tollaisia tutkimuksia, on paljon niinku anekdootteja tämmöisistä äkillisistä arvojen muutoksista. Tuossa, älkää ottako paineita tuon lukemisesta, Albert Hoffmanin LSD:n kehittäjän elämänkerrasta lainaus, missä hän kuvaa, miten tämmöinen nuori bisnesmies tulee tapaamaan häntä ja kertoo, miten LSD on muuttanut hänen elämänsä ja avannut hänen silmänsä niin kuin henkiselle maailmalle ja sitten etenkin tämän esitelmän kannalta keskeistä myös taiteelle, kirjallisuudelle, filosofialle ja henkisille ja niin kuin metafyysisille kysymyksille. Voitaisiin sanoa, että mitä tuommoisessa tapauksessa, jos tuollaista tapahtuu, että siinä tapahtuu jonkunlainen aukeaminen joillekin niin kuin arvoille, mitkä aikaisemmin on ollut tämän bisnesmiehen niin kuin karttojen ulkopuolella. Joo, jatkan tämmöisestä keskeisestä huolesta, joka voidaan niin kuin kohdistaa tämmöisiin äkillisiin arvomuutoksiin. Voidaan kysyä, että onko tämmöiset äkilliset muutokset arvoissa seurausta jonkunlaisesta mielekkäästä tiedollisesta prosessista vai ei. Tässä on pari tämmöistä metaforaa, että onko ne enemmän niin kuin joku satunnainen sähkömyrsky aivoissa vai enemmän jonkunlainen niin kuin esimerkiksi moraalinen oppitunti, jos käytetään tämmöistä metaforaa, mitä no vaikka Shannon, joka kartoittaa ajahuaskakokemuksia fenomenologiaan, niin hän käyttää tällaista kuvailua. Ja että mikäli nämä muutokset arvoissa on tälleen satunnaisia tai irrationaalisia, niin tämä tietty voisi olla eettisesti tosi ongelmallista, että jos psykedeelit vain silleen täysin satunnaisesti lähtee säätelemään ihmisten arvoja eri suuntiin. Mutta pyrin tässä esitelmässä nyt vastaamaan tavallaan tähän huoleen ja perustelemaan, että tässä on tämmöinen joku mielekäs tiedollinen prosessi kyseessä. Sitä ennen vielä pari sanaa arvoista ja itseydestä. Arvoi usein niitä käsitellään jonkunlaisiin uskomuksina ja asenteina. Mä ehkä haluan mennä vähän niin kuin tavallaan vielä perustavammille tasoille, jotka on tavallaan uskomusten ja asenteiden alla. Sitten yksi hyvä erottelu on niin kuin välinearvojen ja itseisarvojen välillä. Joitain asioita, kuten rahaa, me halutaan, koska niillä voi saada jotain muuta hyvää. Ja sitten jotkut asiat, kuten vaikka ihmissuhteet tai totuus, on hyviä itsessään. Sitten meillä on tietynlaisia niin kuin käsityksiä arvoista. Usein jos psykologiassa tutkitaan arvoja, niin keskitytään näihin, koska näistä tietty on helppo saada dataa niin kuin kyselemällä ihmisiltä. Mutta sitten sen lisäksi voidaan ajatella, että meillä on jonkinlaisia havaintoja ja kokemuksia arvoista. Ja mä esitän tämmöisen väitteen, että meidän kokemus on aina arvottavaa.
tämä osaksi tulee Iris Murdochilta, jota mä käytän mun gradussa paljon, ja ajatus, ja tässäkin on niin kuin monta tasoa, että toisaalta voidaan ajatella ihan tämmöinen niin kuin nautinto ja kipu on tavallaan yksi hyvin simppeli arvottamisen mekanismi, mutta voidaan ajatella myös, että paljon monimutkaisemmilla tasoilla, että miten maailma käsitteellisesti jäsentyy meidän havainnossa, että siinä on jatkuvasti niin kuin arvottavia rakenteita, että me ei nähdä maailmaa vaan niin kuin neutraalin tasapaksuna mössönä, vaan syvästi arvolatautuneena. Ja tähän liittyy myös tämmöinen tärkeysmaaston käsite, jonka otan just John Verwickeltä, kenet tässä aiemmin mainittiin. Ja hän ajattelee, että niin kuin erotuksena koneista, niin ihmiset välittää syvästi tiedosta, jota he prosessoivat. Ja myös tämä heijastuu välittämään kokemukseen siinä, että miten niin kuin maailma näyttäytyy meille, niin se, siinä muodostuu tämmöinen tärkeysmaasto, tai vaikka tällä hetkellä tietyt asiat mun kokemuksesta, ehkä nämä diat, niin kuin on tietyllä tapaa tärkeämpiä kuin jotkut muut asiat, vaikka joku lattia ja niin edelleen. Sitten vielä arvoista, että yksi kans tärkeä pointti, mitä vasten niiden tavallaan tärkeyttä voi alleviivata, on tämmöiset eri arvopatologiat. Että voi olla, että meillä on niin kuin kulttuurin tasolla tai yksilön tasolla jotenkin suhde arvoihin ja yhteys arvoihin katki. Ja sitten niin kuin tämä voi aiheuttaa monenlaisia ongelmia ja on kans esitetty väite, että me eletään tällä hetkellä jonkunlaisen tämmöisen kulttuurisen merkityskriisin tai arvokriisin keskellä, ja väittäisin, että arvot on siinä kriisissä tosi niin kuin keskeinen asia, ja arvoilla on vahva yhteys niin kuin hyvään elämään, mielenterveyteen ja moraaliin, jne. Sitten käsittelen lyhyesti itseyttä. Tämä, kuten arvoton tai monimutkaisia filosofisia kysymyksiä, en pysty mitenkään niin kuin antaa mitään kattavaa selitystä, mutta nostan tuommoisen yhden tavan käsittää itse, joka on niin kuin linjassa tieteen kanssa ja tuntuu myös tosi hyödylliseltä psykedeelitutkimusten ymmärtämiselle, ja jota on käytetty jo. Letenbaa ja Gerrans on käyttänyt tätä psykedeelien yhteydessä. Ja tämän ajatuksen mukaan niin kuin meidän itseys on jonkunlainen monitasoinen hermoston luoma malli, että se ei ole sillä, että meidän itseys ei ole sillä tapaa yhtenäinen ja yksi, mitä me ehkä koetaan se niin kuin arkisessa kokemuksessa, vaan tavallaan hermoston monista tavallaan osaprosesseista kokoonpanema. Ja lisäksi haluaisin nostaa näkökulman, että itseys on myös niin kuin erittäin keskeinen rakenne niin kuin maailmassa toimimiseen ja navigoimiseen ja hengissä säilymiseen. Vaikka Aldous Huxley, joka kuuluisesti kirjoitti psykedeeleistä, hän piti niin kuin egoa tämmöisenä tietynlaisena filtterinä, joka suodattaa todellisuuden meille semmoiseen muotoon, että se on niin kuin tavallaan hyödyllinen hengissä pysymisen kannalta. Ja voidaan ajatella myös, että koko tähän niin kuin pakkaan liittyy, että itseys on tämmöinen keskeinen arvottamisen keskus. Sitten itse transcendenssista lyhyesti. Tämäkin niin kuin tai on eri filosofisia käsityksiä ja maailmankuva ja käsitykset itsestä vaikuttaa siihen, miten me käsitetään itse transcendenssi, mutta tässä on niin kuin muutamia tapoja, mitä voidaan käsittää sitä. Niin itsen ylittäminen on ehkä suomennus tälle, mutta on ensinnäkin tämmöisiä kokemuksen muutoksia. Meidän vaikka raja, koettu raja niin kuin maailman ja meidän välillä voi heiketä. Sitten toisenlaista itse transcendenssiä, ja nämä niin kuin liittyy toisiinsa, voisi olla se, että meidän niin kuin tärkeys, mikä me attribuoidaan meille itsellemme ja meidän ajatuksille ja niin edelleen, niin se voi muuttua ja vähetä. Sitten kolmas, mitä myös käytetään psykologisessa tutkimuksessa, on ymmärtää itse transcendenssi tämmöiseksi kyvyksi kontekstualisoida itse itsen ylittäviin kokonaisuuksiin. Me voidaan katsoa ikään kuin kokea itsemme vaikka osana yhteisöä, osana yhteiskuntaa, osana maailmaa ja niin edelleen. Myös erottaisin tämmöiset hetkelliset kokemukset pidempiaikaisista muutoksista. Tuossa on tuo kuva alla, on just tämmöisestä erinomaisesta Jadenin ja kumppanien artikkelista, joka kartoittaa tämmöisiä itsen kokemuksen muutoksia. Mutta sitten sen lisäksi on tämmöisiä pidempiaikaisia muutoksia, joita vaikka Abraham Maslow tutki, että miten ihmiset voi mennä tämmöisiin kehityksellisiin prosesseihin, joissa meidän niin kuin suhde maailmaan ja meihin itseemme ja arvoihin muuttuu. Ja etenkin näihin jälkimmäisiin nostan niin kuin Iris Murdochin työn esiin, joka oli brittifilosofi viime vuosisadalta. Ja hän puhui tämmöisestä itsen
vähenemisen tai itsen vähentämisen prosessista. Ja hän käyttää tämmöistä esimerkkiä tämmöisen tuulihaukan näkemisestä, että hän ekaan niin kuin työhuoneessaan katsoo ikkunasta ulos ja on uponneena tämmöisiin niin kuin itsekeskeisiin huoliin. Joku on loukannut hänen mainettaan ja ajatukset velloo tavallaan siinä. Sitten hän näkee tuulihaukan, joka lentää ikkunasta ja huomio kiinnittyy tähän tuulihaukkaan ja sitten itseen liittyvät huolet niin kuin unohtuu täysin. Ja sitten hetken päästä hän palaa. Tai tuulihaukka menee ohi ja palaa itseensä, niin sitten nämä tavallaan itseen liittyvät huolet tuntuukin vähemmän tärkeiltä, että tässä tapahtuu tämmöinen jonkunlainen siirtymä siinä, että kuin keskeisenä se itse ja itseen liittyvät huolet koetaan. Ja niin Murdoch käytti tätä unselfingin, itsen vähenemisen käsitettä kuvaamaan tämmöisiä prosesseja. Hän vähän ehkä metaforisesti niin kuin esitti, että on kaksi tämmöistä psyykkisen energian järjestelmää meissä. Että toisaalta tämmöinen itsekeskeisten tavoitteiden kuvien ja halujen muodostama egocentrisyys, joka on pohjana tämmöiselle niin kuin fantasialle, tai mistä hän puhui fantasiana. Ja hän ajatteli, että, tämä, niin kuin, että pahimmillaan se voi muodostaa tämmöisen tavallaan ikään kuin kalvon tai hunnun todellisuuden ja meidän väliin. Että tavallaan itsekeskeisyys voi pahimmillaan sulkea meidät maailmalta. Ja sitten toisaalta hän ajatteli, että on olemassa tämmöistä todellisuuteen suuntautuvaa, rakastavaa huomiota. Tosi erilainen tapa suhtautua todellisuuteen. Ja sitten se on pohjana enemmän sille, mitä hän käsitti niin kuin mielikuvitukseksi, semmoiseksi toiminnaksi, missä me tavallaan mielen kautta pystytään liittymään maailmaan. Keskeistä tässä, että kuinka keskittyneitä me ollaan itseen. Ja just, että kuinka paljon ja minkä laatuista huomiota me suunnataan todellisuuteen. Ja Murdoch näki, että tämä koko prosessi on niin kuin moraalisesti tosi oleellinen ja määritteli myös rakkauden, että rakkaus on kykyä suunnata huomiota todellisuuteen. Joo. Sitten olen tehnyt tämmöisen janan kuvaamaan tavallaan tätä ilmiötä. Voidaan ajatella, että meidän kokemukset eri ajanhetkinä voi vaihdella tämmöisellä kuvitellulla janalla sen mukaan, että kuinka voimakas tämmöinen egocentrisyyden aste on. Ja on tähän erotellut, että voidaan ajatella, että on tämmöisiä egoistisia tiloja, sanotaan vaikka joku voimakas narsismi, voimakkaat addiktiot, missä me ollaan tosi käpertyneenä itseemme. Sitten on tämmöisiä egocentrisiä tiloja, varmaan valtaosa arkisista tiloista, missä ainakin isoksi osaksi meidän huomio keskittyy pyrkimyksiin, mitä meillä on. Monet tosi arkisia ja ymmärrettäviä, vaikka joku kaupassa käynti, ruoan hankinta. Ja nimenomaan pointtini ei ole, että egocentrisyys olisi mitenkään pahaa, mutta että se niin kuin rajoittaa sitä, että miten me kohdistetaan huomiota todellisuuteen. Sitten voidaan ajatella, että on tämmöisiä allosentrisiä, toiskeskeisiä tiloja, sanotaan jotkut ryhmäflowt, puhutaan kommunitaksesta, altruismi, se, että me kohdistetaan huomiota ja kannetaan huolta muista. Ja sitten voidaan ajatella, että on vielä tämmöisiä kosmosentrisiä tiloja, missä me jotenkin suuntaudutaan jopa yli kaikista tavallaan ihmisten maailman asioista ja vaikka pystytään niin kuin ihmettelemään syvästi todellisuutta. Ja kans sanoisin, että mystiset kokemukset ja vastaavat, mistä tässä on puhuttu, että ne menisi kans tuonne niin kuin kosmosentrisiin tiloihin ja niiden niin kuin päätyyn. Ja joo, vielä ehkä niin tosiaan, että me niin kuin liikutaan tällä janalla. Ja mun keskeinen ajatus on, että se vaikuttaa meidän kokemuksiin arvoista tosi voimakkaasti. Ja väittäisin, että just tämä itsetranscendenssin ilmiö ja itsen ylittäminen ainakin näillä kahdella tapaa voi vaikuttaa meidän kokemukseen arvoista. Että toisaalta voi tapahtua tämmöinen niin kuin arvottamisen laadun muutos vähemmän egocentriseksi ja vähemmän kietoutuneeksi tämmöisiin meihin itseen liittyviin niin kuin välineellisiin pyrkimyksiin. Että me jotenkin avaudutaan enemmän asioiden itseisarvolle. Ja sitten toisekseen niin kun linkittäisin, että myös itse transcendenssi just voi johtaa tämmöiseen kontekstuaaliseen laajenemiseen, ja se vaikuttaa meidän arvoihin, että mikä on tavallaan se koko konteksti, mitä vasten me hahmotetaan se, että mikä vaikka hyvä on tai mikä on hyvää. Tässä on muutamia ajatuksia tukemaan tätä ajatuskulkua. Tässä on Erik Frommilta ja Abraham Maslowlta. Monet niin kuin psykoanalyytikkoja, tai Fromm oli psykoanalyytikko, Maslow ehkä enemmän psykologi. Fromm ajatteli tuommoiset omistamisen ja olemisen olotilat,
ja Maslow taas tuommoisen puute- ja olemiskognition ja vastaavasti puute- ja olemisarvot. Ja näissä molemmissa on kohtuu samanlainen ajatus, että meidän huomio voi niin kuin joko kohdistuu maailmaan tämmöisten puutteiden ja tarpeiden ja halujen kautta, tai sitten jotenkin itseisarvoisemmin. Koitan pitää vähän mennä nopeasti, jep, että päästään vielä psykedeleihinkin. Sitten Maslow kanssa linkitti just psykedeelien kannalta oleellisesti niin kuin huippukokemukset tähän kuvioon ja tämmöisiin, mitä hän kutsui olemisarvoiksi, ja ajatteli, että huippukokemuksissa tapahtuu siirtymä tämmöiseen niin kuin olemisen kognition tiloihin, joka just niin kuin mahdollistaa sen, että me koetaan maailma vähemmän tavallaan itsen kautta. Ja sitten hän ajatteli, että koko todellisuus voi paljastua tällöin niin kuin tiettyjen arvojen jäsentämänä. Hän listasi niin kuin 14 erilaista, joissa just vaikka hyvä, kaunis ja tosi on siellä listassa ja monia muita arvoja. Ja sitten hän ajatteli, että toisaalta nämä olemisarvot kuvasivat myös semmoisen henkilön arvoja, joka on mennyt pitkälle tässä itsetranscendenssissa. Ja puhuu tämmöisestä metamotivaatiosta, että miten tavallaan meidän instrumentaaliset pyrkimykset voikin alkaa keskittyä näiden arvojen toteuttamiseen sen sijaan, että me vaikka pyritään pelkkään oman hyvämme. Ja tässä vielä tästä kontekstuaalisesta laajenemisesta voidaan ajatella, että monia konteksteja, mihin niin kuin hahmotus voi laajeta. Stoalaiset jo antiikissa esitti niin kuin vastaavan ajatuksen. Voidaan ajatella, että on tämmöinen ajallinen ja tilallinen konteksti, mutta toisaalta ehkä myös jonkunlainen relationaalinen, vaikka ihmissuhteisiin liittyvä konteksti. Ja voidaan eriasteisesti olla auki näille eri konteksteille. Ja just niin, että miten niin kuin arvot hahmotetaan, niin väitän, että tämmöinen konteksti vaikuttaa siihen tosi paljon. Tässä on Murdochilta lainaus hyvyydestä ja kuolemasta, ja hän niin kuin väittää, että me pystytään ymmärtämään, mitä niin kuin hyvä ja hyve on vasta tavallaan kuoleman hyväksymistä ja ymmärtämistä vasten, jossa tietty tapahtuu tämmöinen niin kuin valtava ajallinen kontekstualisointi, että me ymmärretään niin kuin oma katoavuus ja meidän niin kuin perspektiivi aukeaa jonkunlaisille niin kuin pidemmille mittakaavoille. Joo, sitten mennään vielä psykedeleihin. Joo. Eli kytken nyt, että miten psykedeelit liittyy tähän pakkaan. Psykedeelit niin kuin toisaalta, tai siis niin keskeisesti, että väitän, että ne voi niin kuin muokata ihmisen perspektiiviä nimenomaan vähemmän egocentriseksi, ja sit sitä kautta just niin kuin lisätä tätä itseisarvoista hahmotusta ja tuota kontekstualisointia. Voi olla muitakin tapoja, miten psykedeelit muokkaa arvoja, mutta keskityn nyt näihin. Sitten tässä on vähän evidenssiä siitä, että psykedeelit voi johtaa egocentrisyyden vähenemiseen. Ne tunnetusti tuottaa just tämmöisiä hetkellisiä itsen ylittämisen kokemuksia just kaikista mystisistä tiloista, flow-kokemuksia ja muihin. Sitten toinen oleellinen, että huomio ja mielikuvitus, niiden on havaittu, että ne niin kuin voi psykedeelikokemuksissa suuntautua maailmaan vapaammin. Muun muassa tämmöinen Valleos-niminen filosofia, Chris Ledeby, on molemmat niin kuin kommentoinut tätä teemaa. Meidän kapasiteetti ihmetellä maailmaa, kuvitella, olla läsnä, nämä kaikki voi kasvaa psykedeellisissä kokemuksissa. Sitten Tupper on taas soveltanut tämmöisen Gardnerin älykkyyden teoriaa ja tämmöisen eksistentiaalisen älykkyyden käsitettä, että psykedeelit voi lisätä tämmöistä osanottoa ihmisyyden ja maailmankaikkeuden keskeisiin mysteereihin. Ja mielenkiintoisesti, en ehkä mene tuohon syvälle, mutta neuraalisia korrelaatteja on myös kartoitettu. Ja minulla on myös mielenkiintoinen hypoteesi siitä, tai tuo DMN, joka liitetään itsen kokemukseen. Se toisaalta liitetään myös mielikuvitukseen, ja myös väittäisin, että psykedeelikokemuksissa sen lisäksi, että DMN vaimenee, niin voisi käydä jotain, että se DMN on vähemmän egocentrisessä tilassa, joka voisi olla neuraalinen vastine tuolle niin kuin Murdochin mielikuvitukselle. Sitten on paljon dataa, että psykedeelit voi johtaa tämmöiseen perspektiivin laajenemiseen. Toisaalta ne selkeästi voi johtaa niin kuin koko itsen elämän kontekstiin ja ihmissuhteisiin liittyviä teemoja ehkä voimakkaammin esiin, että voi tulla joku repäsy irti semmoisesta arjen niin kuin radoista. Sitten toisaalta ne voi niin kuin laajentaa meidän kokemusta yli yksilöllisen itsen. Ja Ledeby vaikka on kommentoinut tätä teemaa. Sitten lisäksi on tullut vaikka lähiaikoina tuommoista tutkimusta, että miten, missä ehdotetaan, että just tämä luontoon kasvu, tai luonnon arvostus silleen, voisi lisääntyä just sitä kautta, että ihmisten kokemus itsestään osana luontoa voimistuu. Tässä on esimerkkejä. Mä oon nyt mennyt pikkasen ajalle. Ei ole vielä.
Okei, mahtavaa. Tässä on tämmöisistä terapeuttisista tai laadullisista tutkimuksista terapeuttisessa käytössä. Etenkin toi vikalainaus, mä oon boldannut sen, toi on mun mielestä tosi osuva, että sain niin kuin laajemman perspektiivin ja astuin niin kuin taaksepäin ja että psykedeelit auttamaan arvostamaan, että maailma on iso paikka ja täällä tapahtuu niin kuin paljon muutakin kuin asiat mun pään sisällä. Ja toi on mun mielestä tosi on point. Sitten tässä mä oon, katsotaan kuin pitkälle, että mut vähän luonnostellut tämmöistä taksonomiaa, luokittelua siitä, että miten niin kuin yhteysarvoihin voi muuttua. Sanoisin, että on keissejä, missä yhteysarvoihin voi parantua tai uudelleen löytyä. Sitten on keissejä, missä arvokäsitykset voi päivittyä ja muuttua. Ja sitten tämä arvottamisen muuttuminen itseisarvoisemmaksi ja näihin olemisarvoihin liittyvät prosessit ja joku henkisyys ja pyhyyden kokemukset menee vahvasti tähän. Näissä kans laadullisissa tutkimuksissa terapiapotilaista, niin näissä on tätä arvojen muistamisen ja arvoyhteyden palautumisen teemaa kartoitettu, että ihmiset kokee, että ne voi paremmin saada yhteyden niiden niin kuin olemassa oleviin arvoihin psykedeeleissä. Ja myös yhteyden ja relationaalisuuden teemat, joista vaikka Carhart Harris on kirjoittanut, niin ne liittyy tähän. Tässä on yksi lainaus kanssa näistä teemoista. Sitten on näitä arvojen muutoksia. Tämä on myös terapiapotilaiden laadullisista tutkimuksista, että niissä raportoidaan, että ihmiset usein löytää tämmöisiä uusia arvoja ja perspektiivejä, ja vaikka kiinnostuu uusista harrastuksista, esteettisistä asioista, niin kuin saattaa muuttua prososiaalisemmaksi, jne. Sitten tässä on Shannonin Ayahuasca-kirjasta lainaus siitä, että miten Ayahuasca-kokemukset hänen mukaansa usein, ja tämä perustuu siis tuhansien ihmisten haastattelemiseen, niin että ne usein niin kuin koetaan tämmöisiä moraalisina oppitunteina, ja hän mainitsee täällä just niin kuin arvoihin kohdistuvan reflektion ja arvoille omistautumisen yhtenä pointtina. Sitten tässä on myös lainaus, että miten ayahuasca voi kanssa niin kuin johtaa tämmöiseen kohtaamiseen, niin kuin tämmöisen, mitä hän nimi ylimmäksi hyväksi. Tämä menee jo aika niin kuin mystiseksi kamaksi, mutta mun mielestä sopii tuohon olemisarvojen teemaan tosi hyvin. Joo. Sitten vielä ihan pari haastavia kysymyksiä herää näistä teemoista tosi paljon. Yksi, minkä haluan nostaa, että mikä on set and settingin merkitys? Kuinka paljon psykedeelit itsessään parantaa arvoja ja kuinka paljon siinä on kyse siitä, että ne niin kuin parantaa sitä tietyssä kontekstissa, että jos on läsnä tämmöistä niin kuin vaikka uskonnollinen konteksti tai joku muu. Joo. Sitten toinen on, että yksi, mitä ne parantaa arvoja, tai yhteyttä arvoihin on varmasti merkityksen prosessoinnin tehostamisen kautta, mutta sitten on huomionarvoista, että tähän liittyy myös tiettyjä riskejä. Ei mennä niihin tarkemmin. Ja myös tietty, että miten me muutetaan arvot toiminnaksi, niin se on aina niin kuin maailmankuva ja episteemiset kysymykset välissä. Vaikka atsteekit käytti paljon psilosybiinisieniä, mutta myös uhrasivat historiallisen paljon ihmisiä jumalille. Ja painottaisin, että näitä teemoja on syytä tutkia lisää. Joo, ihan lopuksi. Arvot ja itsen ylittäminen on kytköksissä. Arvot, mielenterveys, hyvä elämä, henkisyys ja moraali on kytköksissä. Ja väitän, että psykedeelit ja muut huippukokemukset voi välillä laajentaa meidän perspektiivejä, avata huomiota maailmalle, linjata meitä arvoihin ja siirtää psyykkistä energiaa pois tämmöisistä niin kuin ekokeskeisistä tavoitteista niin kuin itsen ylittäviin päämääriin. Ja lisäksi ne voi ehkä tuottaa jonkinlaisia oivalluksia ja ymmärrystä ja tietoa arvoista ja hyvästä. Joo, kiitos. Jes, kiitos Juuso oikein mainiosta esityksestä. Siinä on paljon kohtia, johon henkilökohtaisellakin tasolla samaistui ja paljon kysymyksiä heräs. Mutta täällä oli yleisössä noussut samaan tien ensimmäinen kysymys siellä. Joo, mua kiinnosti, olit kirjoittanut tuohon riskien alle tuon Varveken supersalienssisanan. Pystytkö avaamaan siitä vähän enemmän, että mitä sillä tarkalleen tarkoitetaan? Joo, muistankohan meistä. Hän siis puhuu, että mitä just tämmöinen merkitys voi voimistua ja sitten voi tulla myös, että se merkitys voimistuu niin kuin tosi tosi paljon ja sitten me voidaan alkaa vetää niin kuin tavallaan tulla kaiken näköisiä oivalluksia, joille me ehkä voidaan attribuoida liian paljon tärkeyttä johonkin tämän tyyliseen, että sä saat vaikka jonkun oivalluksen ja sit oot siitä niin kuin ihan supervakuuttuneet, että on aivan supertärkeetä, vaikka se todellisuudessa ei ehkä ole ihan niin tärkeetä. Joo.
Joo, terve. Kuuluko tästä? Kuuluu. Mulle tuli semmoinen mieleen tuossa, kun sanoit, että on evidenssiä, että psykedelit lisää semmoisen, tai siis vähentää egosentrisyyttä, niin onko semmoista evidenssiä olemassa, mikä lisäisi tätä egosentrisyyttä, ja missä suhteessa nämä ilmiöt on toisiinsa nähden? Niin psykedelien kontekstissa. Joo, kyllä, koska ehdotit, että joskus psykedelit saattaa vähentää egosentrisyyttä. Tärkeä kysymys, ja painotan, että nimenomaan tämä on, että joskus on hyvin tärkeää, että psykedelit ei todellakaan aina muuta arvoja, tai ei aina kirkasta mun mukaan arvoja, ja varmasti on myös keissejä, missä sanotaan ehkä jotkut vaikeat ripit voi monesti olla semmoisia, että niissä saattaa egosentrisyys kasvaa. Sitten sanoisin, että jotkut happojeesustelut ja tämmöiset ilmiöt, missä ihmiselle, tai että on myös keissejä, missä ihmiselle voi tulla vaikka tuommoisia itseen liittyviä merkitysharhoja psykedeelien aikana ja jälkeen. Että ehdottomasti, en osaa nyt lonkalta heittää muita, mutta niin kuin ihan varmasti löytyy keissejä, mistä myös vahvistaa egosentrisyyttä. Joo. Jostain psykefestareilla olevasta tyypistä, joka vaan rämplää omista psykedeelikokemuksistaan ja tälleen, niin voi olla esimerkki. Meillä voisi olla aikaa ihan lyhyelle kysymykselle vielä minuutti pari, jos joku. No täällä periaatteessa oli esitetty etäkysymyksen aika lailla sama kysymys, eli tämä, että jos käykin päinvastoin, että ego tavallaan kasvaa, mutta voin sanoa vielä ihan lyhyesti, että on kans, tai siis tulee mieleen myös, että on ehkä enemmän psykooseja koskevassa tutkimuksessa törmännyt tämmöiseen, että henkiset kokemukset välillä voi semmoisen niin kuin rebound-mekanismina ikään kuin hetkellisesti vähentää egoa, mutta sitten ego-rakenteet tuleekin tosi voimakkaasti päälle ja takaisin. Ja nämä on tosi jo mielenkiintoisia tutkimisen arvoisia. No varmasti ehtii jonkun lyhyen kysymyksen tässä, jos anna tulla Jussi. Joo, kiitoksia todella paljon. Mä pohdin vaan ihan yleisesti tämmöistä niin kuin arvorealismia, että oletatko sä arvorealismin tässä näin, tai miten tämä kaikki liittyy arvorealismiin, koska siis, ja sitten mä myöskin mietin sitä niin kuin instrumentaalista niin kuin ulospäin suuntautumista, että mä voin periaatteessa olla tosi ulospäin suuntautunut, mutta hyväksi käyttää ihan kaikkea ympäristössä. Et tässä on kuitenkin kysymys selkeästi jostain eri asiasta. Tämä nyt on vaan tämmöinen ajatus. Joo, etenkin tuohon ekaan teemaan, niin just toi arvoihin liittyvät tuommoiset miettiset kysymykset, ne pois nyt tästä tai just ajan puutteen takia, mutta gradussa käsittelen, niin ja Maslow olemme kannattaa jonkun tarpeen. Mutta tavallaan instrumentaalisesti. Joo, mä olisin voinut ehkä määritellä tarkemmin, tai ehkä mun ajatus oli just, että monet meidän instrumentaaliset pyrkimykset olisi egocentrisiä, että me pyritään niin kuin toimimaan maailmassa, että meillä on välineellisiä pyrkimyksiä, jotka tähtää johonkin itseen liittyvään hyvään, mutta just niin kuin ehkä mielenkiintoinen dynamiikka, että kans voi olla, että meidän instrumentaaliset pyrkimykset tähtää just joidenkin arvojen toteuttamiseen